No niin, kuulkaa, köyhä voi viedä rikkaa tavalla. Täältä tulla. Haistakaa paska koko valtiovalta. Terve. Ja katsotaanpa täältä Nyt pitäisi löytää vaan se oma paikka. In this world. Tänne suuntaan. Torniainen tuppara. No niin. Tässä onkin. Sitten niin pääsee hommat käyntiin. Nyt kuulkaa. Lähdetään tekemään juttuja Suomen hyväksi ja taistellaan kaiken näköistä vääryyttä ja epäoikeudenmukaista vastaan. Tuntuu tosi hassulta olla nyt täällä, kun on kattonut tää meininkiä niin paljon. Suoraan sirkusta, mitä täällä on, mutta nyt sitten omalta osalta hommat lähtee käyntiin. Kiitos kaikille. No niin. Se olisi nyt ovesta ulos ja viimeistä kertaa täystösalista. 4 vuotta on kulunut, kun tuosta marssin sisään ihan elämän kokemattomana ja tähän isoon salliin ja ihmetteli, että miten on mahdollista, että voi Suomessa semmoista oloista päästä edustamaan kaikkia tänne ja kyllä se vaan oli ja kiitos siitä jokaiselle, jotka on antaneet mahdollisuuden, että sain täällä olla teidän ääninä. Voin sanoa, että vieläkin tuntuu tosi oudolta, että on saanut täällä olla. Ai että. Mä voin ymmärtää, että miten niin moni oli valmis uskomaan meikäläiseen ja vaikka ei ollut aikaisemmin mitään näyttöä siitä, ei mitään kokemusta eduskunnasta, niin olette valmiita antaa ääneen. Ja sain käyttää sitä tosi paljon. Sain jopa ihan konkreettisesti tuolta pöntöstä monien teidän viestejä lukea siitä hädästä, mikä on niin kuin joka päivästä niin monelle, niin eri asioissa. Sain olla taistelemassa sitä vastaan, että niitä rahoja, mitä meidän palakosta kerätään, niin että niitä ei valluisi muualle, vaan että ne käytettäisiin meille, koska liian monella on vieläkin niin iso hätä, mitä on viestejä saanut. Että mitään järkeä, että näitä rahoja tuhulataan ympäriinsä ja sitten käännetään selkä omille kansalaisille. Täytyy sanoa, että jos ei uusiksi tähän salliin enää pääse tätä edustamaan, niin parhaani on yrittänyt tehdä. Ja aina olisi voinut toimia paremmin, aina olisi voinut tehdä enemmän, mutta se, mikä mä lupasin, niin tulin tekemään. En edustanut ketään etujärjestöä, en ollut kenenkään puppettina täällä, vaan mun ainut eturyhmä oli Suomen kansa. Ja joo, on vaan niin sanaton fiilis. Yhtenäkään päivänä ei alkanut tuntumaan siltä, että olisi jotenkin tavallista, vaan vieläkin ihmettelen sitä, että joo, voi olla mahdollista, että olen täällä saanut olla. Voi vitsit. Ai, ai, ai. Kauan ehkä tulee samaan sellainen haikea tunne, koska tämä on se hetki, että tämän jälkeen ei ole enää ollenkaan varmuutta siitä, että tänne pääsee enää uusiksi, koska tässä paikassa. Tänne saa tulla ääntä käyttämään ainoastaan kansanedustajat. Kukaan muu tänne permanolle ei pääse. Mutta nyt sunnuntaina on teidän käsissä se, että jos te haluatte, että on jatkossakin teidän ääni, käykää äänestämässä ja luppaan sen, että toisin kuin monella muulla poliitikolla sen jälkeen, kun tänne hienoihin paikkoihin pääsee sisään se ääni loppuu, niin voi sanoa, että niin kuin mun sloganneissa vaaleissa ollut, se tulee olemaan ääni, joka kuuluu vaalien jälkeen. No niin, nyt on aika sulkea ovi ja 4 vuotta. Se oli tässä. Kiitos kaikille.